Glory to Astroska! Vaan kaikille. Se olisi Hesumon täällä. Joo, okei, eli moi kaikille, se on täällä ja tänne puhutaan tällaista vielä kuin Papers, Please. Tää on sellainen videopeli. Tervetuloa myös kanavalleni, sillä tämähän on tosiaan ensimmäinen video tällä kanavallani, joten joo, eiköhän siinä silleen muuta. Joo, pelataanpa story. Mä oon tätä pelannut jonkun aikaa silleen niinku, mut mä oon ihan paska tässä, niin te varmaankin ymmärrätte tätä peliä sitten vielä pidemmälle, niin mä en ihan tosta alusta, koska siinä on ihan vituärsyttävä tutoriaali tällainen. Mut joo, let's go to work. November 24th. Marraskuun 24.982. Astorska. Okei. That's cool, man. Cool, man. Joo, kyllä. Okei. No. Eli tässä ensin painetaan nextia, että päästetään tänne sisään tällainen henkilö, joka odottaa täällä pääsyessä tänne Astoretskaan. Meillä on parhaaseen valtion ja täältä sitten näyttää samalta henkilöltä. Pitää siis katsoa niinku nää passit silleen. Eli näyttää ihan samalta henkilöltä. Sonja, female kyllä. Näyttää olevan myöskin tuo erääntymispäivä, ihan hyvä, ja Saint Marmero näyttää aivan kelvolliselta passilta minulle, että eiköhän siinä sillä pidä hauskaa. Seuraava. Tätä on periaatteessa koko ajan, mutta sitten tässä on niinku, tässä voi niinku tulla terrorista ja kaikkia sellaiset, jotka tulee sekoilemaan tänne alueelle. Katsotaanpas. 11.09. Tää on tässä on nyt, jos huomaatte, niin toi experience date, eli tämä erääntymispäivä, niin se on väärä, koska se on se päivä on mennyt jo tossa pari viikkoa sitten. Eli sen takia sitä ei voida päästä sisään. Noin, ja sinne sitten. Pidä hauskaa, ei Astroskassa. Näin lausutaan Astroska 2016. Terve Punahiukka. Niina. Siranjova. Jurko kaupungista. Katsotaanpas täältä, että onko sellainen paikka ihan täysin sallittu ja silleen. Katsotaanpas, pistetään tää vaikka tänne, niin se tiellä. Sitten se vaikka tohon, noin. Noin, ja tuolta hyvältä näyttää. Ja experience date on ensi vuonna vasta. Kyllähän tää kelpaa. Sisään vain. Älä aiheuta ongelmia. Seuraava. Tää on tällainen kiva tää peli, tälleen niinku. Joo, okei, ei kiinnosta. Tälleen niinku ajanvietto. Juu. Female. Näyttää olevan oikein hyvä, mutta katsotaanpas vielä tämä. Okei. Joo, okei. Se oli vain juttu. Kyllä mä tämän päästän sisään. Pidä hauskaa. Seuraava. Tervehdys sinulle, sinimies, Smurfi. Mitä? Eerin. Onko Eerin miehen vai naisen nimi? Eikö on naisen nimi? Joo. Tosta noin. Kyllähän se kelpaa. Joo. Käy se mulla. Close enough ainakin. Täysin seuraava. Toivottavasti näet lähde räjäyttelemään näitä paikkoja täällä.
Mikä mummo tää? Tää on vähän vanhempi jo. Joo, okei. Ja sinnekö mennään? Ei mennä sinne. Ainakaan vielä. Tän pitäisi kai kelvata. Kyllähän kelpaa. Hyvältä näyttää. Tule sisään vain. Övenas. Joo, kyllä se on. Juh. Olikin Visibilista. Seuraava. Moi Sonja. Miten menee? Voi herra jumala, mitä sä tulet nyt räjäyttelemään paikkoja? Dude. No. Ei näin. Saakeli. Joo. Katso, kyllähän me ruokaa tarvitaan. Ei kun siis lämpöä. Mulla on kaikilla kylmä nimittäin. Hei, tää on siis tosi hyvä niin tällainen valtio, kun kaikilla on kylmää tolleen. Entry from is not regulated. All formats require a valid entry ticket. Verify membership. Using documents can be... Joo, okei. Joo. Okei. Seuraava. Nyt mä en ymmärrä, mitä tää niinku tehdään. Moi. Herra jumala, hyvin vittu ruveduma. Tomikki. Spirit näyttää olevan ihan hyvä. Mitäs täällä? Tää on aivan täysin validi. Ja näyttää muutenkin oikein hyvältä. Pidähän hauskaa. Seuraava. Kuka sieltä tulee? Raapinamies. Katsotaanpas. Mikä tää kuva tossa on? Tää on ihan Astratska. Mutta se kyllä tulee tuolta, että... Ja sillä ei ole lippua. Too bad, man. Se tuntuu, että sä et nyt kuitenkaan ihan pääse tänne. Mitä? Okei, mä en nyt tiedä, kun niinkun... Se on toi Obriston. Strange citizens. For fuck's sake. Kun mä en nyt tiedä nyt, että... Pääseekö tää nyt tänne sisään? Mä sanon, että se ei pääse. Just gonna go with that, okay. Better luck next time, mate. Next. Oho, ei, se meni ihan oikein. Hyvä minä. Tervehdys. 11.25. Okei, se ainakin on ihan kelpoinen. Joo. Kelpaa mulle. Venas. Joo, soiva. Pidä hauskaa. Ja sitten täältä tulee lilaukko. Tää tarvii lipun.
Lippu on aivan hyvä, oikein on. Sitten katsotaanpas täältä. Mutta ei kyllä näytä olevan tuo oikein. Ihan väärin, eikö sokki? Too bad, man. Eikö oottanut tän kuvan tyyli aurinkolaista päässä tai jotain? Joo. Ja tässä on taas on lippuks. Seuraava. Kuka sieltä tulee? Sieltä tulee aha, sieltä tulee vedraani. Terve vedraani, mitä sulle kuuluu? Katsotaanpas vedraanin statseja. Näyttää olevan aivan oikein hyvä. Joo. Muuten kyllä vähän painava. Joo, okei, kyllä tämä käy. Kyllähän tämä käy. Siinä. Ja siinä. Be safe. Mä en tiedä, voiko nää nyt räjähtää tai jotain. Mä en tiedä. Joo, näyttää ihan hyvältä. Et pääse. Väärä lippu. Honey boo boo. Denied. Next. Paperit, kiitos. Samalta henkilöltä näyttää. Ainakin melkein. Toi on ainakin ihan hyvä. Joo. Sisään vaan. Seuraava. Oho, mitä? Mä mietinkin, että onkohan se sama, mutta mä oon silleen, eikö sillä ole vaan erilaiset hiukset tai jotain, mutta fuck sake. Eikö se ole vaan joku vanha kuva siitä, niinku et dude. No sitä minäkin. Tai siis et mitä tää luki? Se oli täällä. Missing documents can be niin aivan, elikkä tämä on tässä. Alright. Where's your passport? Tun älykästä. Joo. Moikka, pidä hauskaa. No tää pitää olla hyvä päivä. Mitä tältä päivältä tuli? Hei, sepä kiva. Mä oon ihan kuusossa. Okei, mennään nukkumaan. Mitä varten mun niinkun toi mikä edotti tää toi Anoppi ja sitten Seta asuu mun luona. Mä en ymmärrä. Kyllä November 26th. Authorities and citizens must show their ID card. Organizers must secure and present of entry permits. Nyt subject getting document has been added to your rulebook. Check on information throughout the deny any decent documents. Saakeli. Joo. Joo, okei, noin kohdassa. Next. Tervehdys. I'm going to live with my husband. Oh, that's nice.
Katsotaanpas täältä. Oho. Täällä pitäisi olla jotain uutta. Documents, ID card. Joo, mutta siis eihän täällä ole mitään sellaista. Niin, entry permit. Valid seals. Joo, se näyttää hyvältä. Okei, joo, eli toi näyttää ainakin olevan ihan sellainen oikein hyvä. Joo, female näyttää samalta. Joo. Hello and welcome to Astronautiska. Siinä ja... Aha, ei se aivan kumpista. Heippa, pidä hauskaa. Mä poltin, että tänne tulee taas aina pitun lippu. Moi. Kuka sä oot? I will move here. Okei, kuulostaa ihan hyvältä. Honey. Missä on sinun tuo vitun... Mikä se nyt on? Passi! Se ei tuukaan viime... Noin, elikkäs, katsotaanpas. Tää ei näytä olevan. Joo. Niin... Mikäs tää nyt on? Joo, okei, hei, sä et pääse. Katsokaas, kun tässä on väärä tää. Sori. Ei voi mitään. Seuraava. Joo. Tervehdys sieltä. Duration of stay. Affiliates maybe. Okei. Nää ei enää oo toiminnassa. Katsotaanpas. Et pääse. Pääsetkö? Et pääse. Katsotaanpas täältä. Where is the entry permit? Entry permit, I have ticket here. Let me through. Joo. Nää ei jää toimi, joten et pääse. Sorry mate. Not gonna get through. Joo, okei. Pidä hauskaa. Turhaake. Seuraava. Tää on hirveen vihainen toi muija. Aha, apinamies. Visiting friends. Duration of stay. 12 viikkoa, okei. Joo, okei. Katsotaanpas täältä. Toi näyttää olevan ihan hyvä. Katsotaanpas. Missä ne on? Juu. Arthur Jordan. Arthur kyllä. 3 kuukautta. 2016. Joo. FGNUA. Tää näyttää olevan muuten ihan hyvä, mutta joo, kyllä pääsen. Mä vaan mietin sitä, että onkohan tässä tämä
Tarkoittaako se sitä, että niinku tähän mennessä? Mä veikkaan, että se on niinku... Onks tää sama tyyppi? Joo, eikö sillä voi erilaiset hiukset tai jotain? Vittu, mä en tiedä. Ei tää millään voi olla toi sama tyyppi. Dude, no, you're not getting in. Melkein pääsit. Mitä? Voi perkele! Mä luulin, että... Mikä mä... Mä luulin, että se kuva olisi ollut väärä. Voi syöpä. Mitä tää sanoo, että tätä on? 6 kuukautta. Okei, joo. Odotaanpas täältä toisen aika lailla oikein kyllä. Passport number, onks toisessa sama? Koska 70 kyllä. Ei, mutta... The deal is here. This document is expired. Please let me pass, my son is waiting. En mä... Kyllä mä niinku muuten, mutta... En mä kyllä nyt. Sori. No. Ei vittu, on mullakin jotain ongelmia. Ei mua enää uudelleen tarvitse kirjoita. Papers please. Visiting relatives. 2 viikoksi. Kyllä, näyttää olevan aivan oikein. Noikin on ihan hyvät. Tykkään siitä, tää kaula menee tulla. Joo, okei. Jana tuossa kannassa. Odotas. Joo, kyllä pääset. Kyllä pääset tälleen mun puolesta. Ei näytä siltä, että sä yrittäisit mennä... Oho, väärä. Tapamaan nyt ketään. Joten silleen... Seuraava. Ottaa vähän pidempi jakso. Ensimmäinen jakso, hyvä olla pitkä jakso. Visiting... 2 kuukautta, kyllä. Siltä näyttää... Dude. Ei ihan hyvin niinku feikattu nää. The names doesn't. I have 2 different names. Here are my fingerprints. Applicant's fingerprints and claimed name alias must match this record. Katsotaan tällä. Okei. Näyttääpi siltä, että pääset. Female. Kyllä. Joo, päästään sisään vaan. Ei siinä silleen. Approved. Ja, aina joo. Myös tämä ja... Ota siitä vaikka myös tuo. Ota kaikki mitä haluat. Seuraava. Mitä? Niin. Mut sillähän oli... Oh, fuck sake. Aina mä teen jotain väärin. Mä luulen, että se... mitä tää sanoo? Katsotaas. Dude, what? 1, 2, 3, 4, ok. Tää Yöläs, mitä tää niinku näyttää. Oh my god. Tää on siis niin niinku totally not fake at all.
Pre-approved. Ok. Eiku, mene sinä vittuun. This passport is screwed fake. Hey, now it's not true. It's pre-approved. Joo. Joo, hei, se on tosi hienosti tehty ja tolleen niinku tosi creative, mutta... You know, like passport, I understand, I come back with another Peter, but... Juu. Näin. Kukas sieltä? No niin, nyt loppuu päivä, nyt loppuu videokin kohta. Nää ei kyllä oo selvästikään samat. Your parents has changed. I had surgery. Otapa siitä. Hetkinen. Paino 52 kiloa, kyllä. 21,1 senttimetriä. Kyllä mä veikkaan, että venas 1,1 senttimetriä. Kyllähän se näyttää olevan. Noin. Aliases. Applicants fingerprints and claimed name got alias must match this record. Rian lupas kyllä. Joo. Ja... Onko nämä oikein? Kyllä. Vaikuttaapi siltä, että sinä pääset sisään. Juu. Venas. Joo. Hauska. Loli tuosta roska. Siitä vaan. Moi. Oot kaunis. Mutta mä lopetan nyt tämän jakson tähän ja... Jos tykkäsit videosta, niin muista painaa tykkää nappia. Jos et tykännyt videosta, niin muista painaa tykkää nappia ja tykkää... Okei, joo, ei. Eli siis muista tykätä ja niinku tilata, jos et ole vielä tilannut tai mitä onkaan. Ja tälleen. Nähdään seuraavassa videossa ja se olisi varmaankin mun puolesta aika lailla, että moro moro.